No niin. Lähdettiin kalaa jälleen kerran Vantaankoskelle. Otetaan eka tohon Mustakoskelle pysähdys. Mukana on Jigivapa, jolla voi heittää lippaa ja bla blaa, vaappua, mitä haluaakaan. Ja Perhovapa. Täällä on kyllä ihan tosi paljon porukkaa. Miten tuossa pääsee edes heittää tätä vitu perhoa, kun ei tossa kilaa? Ja siis tää on chatteri, mutta tossa on toi offsetti-koukku. Mä en kyllä osannut virittää sitä, niin siinä on vaan normaalisti jigi kiinni. Mut offsetti-koukku, joka niinku heiluu vapaana siihen. Joo, jep. Sitten mä haluan koittaa sitä Patriotin sitä vähän chatter-tyyppistä. Let's see mitä tää sanoo. Tää on kyllä mielenkiintoinen. Juu, potkii. Oho, sori, vittu. Ihan perinteinen. Jep. Joo. Häh? Nyt ois kyllä hienoa. Kyllä mä mielellään söisin ahvenenkin. Jep. Jep. On vähän vappu jättänyt arvet. Tässä oltiin pari päivää liikenteessä. On vähän paha olo. Kelaa kun me saatais tänään kala, niin siinä olisi vitu hyvä story Silvi. Joo. Joo. Nyt menee kyllä vähän pasmat solmuun. Miten mä saan tän vitun perhon tonne? Noniin. Vitun hyvä. Vitun hyvin huijattu. Mitäs mä heitän? Mä heitän tämmösen vitun kirkkaan peten. Juu. Ja sitten Ei, mitä? Saleen se tuli vielä. Mä heitin puuhun tonne vastarannalle.
En edes, niinku mä mietin vaan, että miksi mä en näe missään, että se laskeutuu se viehän. Se oli laskeutunut vittu puuhun. Kala! Ui! Ui! Mikä? Taimen! Taimen! Oi, miten sieltä tehty taimen? Ei vittu, onks mulla filmi? Vittu, onpa pirteä. Miehen vaihtuu veteen. Oho. Juu. Onks tää rasvaevällinen? Tää on rasvaevällinen. Ui! Rasvaevällinen vielä. Vaan äkkiä pikkuinen. Joo. Mä koitan saada pihdit tuolta taskusta, että mä saan käännettyä. Ei mitään hätää, kaveri. Noniin. Morjesta. Oi vittu. Tää on... Ai niin vittu, tähän ei saisi koskea kuivilla käsillä. Nyt ikävä kyllä. En tarvi. Nyt lähtee. Sale pete toi. Kokoinen mini pinkki vete. Jep. Se tuli tosta noin. Seuraskohan se vain? Noniin. Sillä lailla. Minä luotan tähän uistimeen. Luotan Mitä? Tällä tulee iso kala. Mitä? Ne oli kyllä vähän sellaisia nuoria hurria teille. Jep. Vähän angstia paikan päällä. Jep. Parempi. No niin. Pikkuhauki. Luotokala. Joo. Hellyttävä pieni. Joo, kyllä. Ehdottomasti. Vittu, siltä tulee verta. Ei tuukkaa, kun se oli vaan toi perho. Perho pääty tossa. Ei vaan rytkiin kala. Kelaa. Sairas. Mä luulin, että mä sain toisen taimenen tai kirren Mutta oli virkistävää taas. Saada kala. Hei. Juu. Siellä on varmaan samanlainen. Tai joku hienompi, ehkä. Tää on vitun kivaa tää perhostaminen.